on aikajojen kolmanneksi nopeimpana lähdössä Suumaerin takaa. Näin mennään ensimmäinen. Tämä suora, lähtö suora on erittäin pitkä. Tullaan pienen kaarteen jälkeen tiukkaan jarrutukseen. Tuosta noin. Z-muotoinen mutka. Ensin vasemman kanttarin, sitten oikean kanttarin. Pieni suora pätkä. Jälleen sama uudelleen vasemmalta ja oikealta. Erittäin vaikea. Sitten kurva grande tulee sieltä. Kurva grande, joka on pitkä kuin nälkävuosi. Ja siinä ovat Mika Häkkisen ajotaidot aivan parhaimmillaan. Hän ajaa tuon kohdan kovemmin kuin kukaan tästä ajajajoukosta. Sitten lähestytään kakkossikania. Hidaste mutkaa, joka on rakennettu tuonne, ja sen jälkeen tulevat sitten, tuolta tulee tuo kakkoshidaste mutka. Tämän jälkeen lähestytään legendaarista Lesmoa, kurva Lesmo. Ensimmäinen osa, pieni suoran pätkä, ja sitten toinen osa heti oikealle. Äärettömän kiehtovia, vaikeita, mutta niille, jotka osaavat ajaa nopeat mutkat, ne ovat kuin valsaa haavoille, ja Mika Häkkinen osaa ne ajaa parhaiten tästä joukosta. Siinä Frentzenin kyydissä, ja nyt lähestytään jo Askaria. Siellä kohta mennään, sukelletaan tunneliin, katsokaa kuinka puut antavat varjoa. Pieni tunnelinpätkä näkyy tuolta, noustaan notkon pohjalta. Se on ikivanhan, legendaarisen Monzan ovaalin alikulkeva tunneliosa. Ja nyt tullaan Askaari-mutkaan. Askaari-mutkassa vauhdit ovat myös hirvittävän kovia, ne ovat loivia. Kovalla nopeudella läpi vietäviä ja sitten lähestytään jo parabolika mutkaa. Pitkä suora, noin 700-800 metriä. Huippunopeudet noin 350 km tunnissa tultaessa tuohon jarrutukseen. Suumaher vinkuttaa kuin viimeistä päivää auton renkaisiin kovaa pitoa, mutta niin tekee myöskin Mika Häkkinen ja David Kuusa. Edi Irvine oli siinä punaisella Ferrarillaan tuossa ja hänen perässään sitten saman tien myöskin Ralf Schumacher, ja kauden 14 Formula 1 kilpailu on pian alkamassa. Jännitys on kova. Mielenkiintoista nähdä nyt, kuinka nuo renkaat tulevat vaikuttamaan tähän kilpailuun. Täällä on puhuttu paljon siitä, että McLaren talli poikkeuksellisesti muutti tuon leveän eturenkaan. He halusivat tähän kisaan kapeamman eturenkaan. Se kestää paremmin. Se ei ole aivan yhtä nopea aikajokierroksella, mutta se kestää kilpailutilanteessa paremmin. Ja muut ovat olleet siitä hieman kärmeissä, mutta Mika Häkkinen tietää, että hänellä on nyt semmoiset renkaat, joilla voidaan ajaa 25 nopeita kierrosta peräkkäin. Tämä oli arvokasta tietoa. Todella mielenkiintoista, miten tämä kilpailu tulee ratkeamaan. Ratkeaako se varikkopysähdysten aikana? Ratkeaako se onnistuneeseen taktikointiin? Vai ratkeaako se mies miestä vastaan rintarinnan tultaessa hidasten mutkaan? Kumpi antaa periksi? Nyt se nähdään. Äärettömän kovaa taistelua. Jokerina on tässä pelissä Jack Villeneuve toisessa lähtöruudussa ja sitten katseet kiinni tuohon valotaululle. Viimeinenkin valo on syttynyt, sen jälkeen ne sammuvat ja kierrokset nousevat tällä alueella räjähtävää voimaa. Ja nyt kiikkeelle Suomaharja sotimaan! Häkkinen loistava lähtö ja kirkkaasti David Kuusa toisena mutkaan! Aivan fantastinen! Hyvä Mika! Uskomattoman hieno lähtö Mika Häkkiseltä, mutta selvitäänkö ilman kolareita? Aika hyvältä näyttää. Se olisi ollut ikävä, jos tuosta olisi tullut vielä toinen startti, ja ne ovat aina olleet tuskaisia, niin kuin Belgiassa nähtiin Mikan osalta, mutta olipa poskettoman hieno startti Mika Häkkiseltä, hyvä Mika! Schumacher jäi neljänneksi peräti tuossa, mutta Villeneuve sai myös erittäin huonon lähdön. Kyllä. Ja nyt siellä pöllyää pahasti, ja yritetään mennä tuo kakkossikani oikein huolella ja hartaudella. Olipa myrkkyä startti Ferrari-faneille. Kyllä, kerta kaikkiaan. Tuohon ei kyllä voi mitään muuta sanoa. Nyt mennään siinä asetelmassa, mitä me emme kyllä kukaan uskoneet, että se toteutuisi. David Coulthard on Mika Häkkisen imussa siinä, ja hänen tehtävänään on olla kilpenä punaisten Maranellon hurjien orhien hyökkäystä vastaan. Ja siinä on mielenkiintoista, siinä ajaa nyt Edi Irvine Michael Schumacherin edessä, ja lienee vain hetken kysymys, kun Michael Schumacher saa lähteä ajamaan takaa McLaren kaksikkoa, mutta ero on kasvanut. Tulee mieleen se, että nyt McLaren autossa puolestaan on tuota menovettä vähemmän. Tulee jo tässä vaiheessa se mieleen. Aivan aikaisesti, ilmeisesti, kun lähdetään toisesta rivistä, niin silloin otetaan vähemmän polttoainetta ja toivotaan, että millä lähdössä tuo tilanne haltuu. Ja se on nyt saatu aika mukavasti haltuun. Mika tulee ja ohittaa tuon selostuspisteen. Siinä oli pikkusen vinksahtaa, mutta niin on muillakin. Siinä oli myös